Terve teille kaikille. Tässä on Mr. Powerhand. Me pelaamme Minecraftia tällaisessa. Näin on. Tää ei oo sitten mikään ensimmäinen oletustekstuuri. Mä alan tekemään sarjaa nyt Minecraftista ja niin sitten en tiedä tekeekö Skyblockista. Ja vittu on mulle vehnää 2 kädessä. Ja häipyy. Niin mä katson tästä vaan vierestä kun Mr. Powerhand pelaa. Tuo. Voi vittu. Lagii vähän. Aluksi vaan. Jos ihmettelee sitten jos lagii, niin tää on mun kone. No niin. Nyt selvittiin pienestä alkulakista. Se lataa paikkoja. Sen takia se laki. Käydään kattoo muuten se, että mihin perseessä se aloitusarkku. Nytkö mäkin hukkaan se kännykkä? Tosta saa ainakin villat sitten, mutta mihin hitos se aloitusarkku? Niin tosiaankin mä hukkasin kännykkäni, koska se on tossa. Minä hitos se nyt on? Minun pitää saada tietää. Ja tuolla on joku kaivos. Mä en löydä täältä melkein yhtäkään puuta paitsi noitten talosta. Niin, siitä varten nuo onkin nuo talot. Niin voi purkaa. Hakkaa 1 puu talo matalaksi. Se on siinä. Mä hakkaan täällä. Sitten pari puuta. No niin, nyt meillä on työpöytä. Hakka puuta vielä niin. No sitten teemme lapion verran. Joo mä tiedän, tuo mun kone on paska. Huomaa tuosta lagistakin. Täytitkö sä niitä nettisivuja päällä? No sitten se ei oo siitä. Mitä hemmettiä? Kirves. Mistä mä sen sain? No mä tiedän. Katsotakaan. Aivan sama. Kyllä tämä kelpaa mulle. Tämän jakson aikana olisi, että jos löydettäisiin jotakin orea tai jotakin hakkaamaan tämän paskan tästä pois. Jätät vaan ikkunat siihen leijille. No, tämä puu riittää hyvin. Jätän yhden tällaisen raa-ampuun noin. Nyt saa koolia vaan. Joo. No ja mä saan tostakin toisen, aivan sama. Siinä olisi vielä se raakapuuta, jos on. Niin, mä jätän ne kohdalle. Hetken ole. Sitten me tarvitaan vähän vehnää.
Ja sitten kun löydät redstone, niin voi tehdä se redstone se hyksesi. Se niinku oveksi. Tohon. No niin. Ja tuolla on temppeli. No. Hitto, jos me halutaan päästä sieltä sinne ja sieltä pois, niin tarvitsee pikkusen muuta. Se tarvit hakua, että päästä alas. Alahan. Niin. Hakulla hakkaat sitä kiveä. Niin joo. Voihan siitä villastakin. Mikä siellä? Nyt siinä vaan kuolee siinä pudotuksessa. Kuoleeko? Kuolee. Millähän me päästään hänelle sitten? Hakulla. Pitääkö meidän hakata sinne tie alas Joo. asti? Mene pois siitä edestä. Tämä on minun harrastus hakkaan multaa. Tai kyllä varmaan vielä riitä. Jos on 20 blokkia syvä. Onko? On. No, mä otan nyt tasamäärän, niin. Onko workbenchi mukana? Ei välttämättä. No, meillä on aina puuta tehdä siellä. No. Nyt sä pääset ottaa sen. Sitten me hakataan tämä tästä pois. Mä en tiedä minkä pituisen jakson mä tästä teen, mutta tuloa sen pituinen kuin mitä tuloa. Lopetan jossain vaiheessa. Päästään joukkoon. Tässäkin on näköjään tollanen luola vieressä. Niin miten mä Petri tän teen? Kato. Betonkala. Jaa, siitä. Hakkaat vaan alaspäin. Ja tää on sandstone. Niin. Tää hakkaa sitä arkkua sitten. Jee, lihaa, mä tykkään tuosta. Naama. Hakkaa se pressure plate. No nyt sä voit astua. Koska tuolla on nimittäin TNTtä alla, niin... Mä tiedän. Hyvä. Jos taas avaa, niin tää on, joo. Jee. Noniin, nyt on 26. Sitten dirttiä vaan se. Joo, mulla sitä on. Vai hakkaako sen arkuksi siitä? Ei. Haluatko ylös? Kun nyt mä tiedän mitä sä teet vielä. Noniin, no mitä? Älä mene vielä ylös. Saanko mä ne TNTt? Joo. Niin joo. Niin kannattaakin ottaa muuten ne. Hakkaa sitä kiveä siitä pois, niin saat ne oikein kunnolla. Siinä taisi olla kaikki. No nyt saa tehdä jotakin jo valmiiksi. Ota sitä 2 villaa vielä. Niin saat sängyn. Noniin, nyt. Mä voisin muuten katsoa nyt, kun meillä ei ole yhtään koplea, niin hakata tästä. Noin. Nyt mennään tänne suuntaan.
meidän tarvitsee vaan mennä sinne villakeen enää. Niin. Katsotaan mitä sitten sanoo, kun minulla onkin emeraldi. Siitä sai nekin. Ai kuka? Siitä sai ne. Kaktus. Kaktus. Viljaa. Mutta nekin, koska vilja on hyödyllistä, että minä... Kannattaako istuttaa ne siemenet, mitä sä saat niistä? Ei, Miksi? en mä vielä jaksa. Nyt vasta. Noin. Päivää, minä olen lakimies. Otan teille ruusut. Tää istuu vielä kukkarakku. Mutta missä minun tulee vaikka talo? Mä en tiedä. Alkaa olla pimeä. Mä näytän talot. Minkä minä otan? Ota tämä, koska tää on iso. No vaikka pääs. Minä vitus sen suuaukko. Niin se on tietysti tuolla katon. Panchai. Joo. Hienosti Ei aina kun mun pääs. rakennettu talo. Minäpäs teen Ei aina kun mun pääsi sisällä. Ei oo. Koska mä laitan näin. Nyt mä oon turvassa ja ne villakerikkaa ei pääse tänne. Niin ja sitten tää on niin iso, että täällä voi asustaa. Se on 10 kopleita ja 1 furnasekin. Joo, mä teen sitten, kun mä oon saanut sängyn aikaiseksi. Siinä sä. Jee. Sulle jää vielä 2. Jee. Saakki nimiä. Vielä isompi jää. Vaikka tuo. Noin. Siihen saat vielä 2 osaa. Niin kun nyt sininen sänky oli tossa. Ja se muuttui yhtäkkiä punaiseksi. Joo. Selvä. Logiikka on kohdalla. Miksi et tehnyt leipää? Niin joo, mullahan on vielä viljaa. Saat 2 leipää. Niin mä aionkin tehdä. Ois pannut shiftiä ja sitten klikannut, niin se olisi tullut heti. Aivan sama. Mä en jaksa. Ja silloin kun teette monta tavaraa, vaikka puuplänkkejä, niin teidän ei tarvitse muuta kuin tehdä. Laittaa siihen puut, panna shiftiä ja sitten painaa mitä siitä tulee. Oi hitto. Niin painaa siitä mitä siitä tulee ja se on siinä. Sä saat kaikki kerralla. Vihaan kaimuja. Säntillä vaan se. Se on ihan no mitä se. Koska ei se mun kaivo. Mä haluun tuota. Miksi? Koska siinä on farmi. Oli enemmän Siinä on porkkana. karottia. Just takapihalle porkkana. Istuta vaan. Mä vien niiltä kaikki siemenet, koska mä oon niin ystävällinen. Vieläkö porkkana? No. Nyt on jami. Joo, miten sä aiot sinne päästä sisään, koska se on rajoitettu, se on vielä aukko. Mikä niin? No mene sinne vaan. Hieno talo. No kato mikä siellä alhaalla. Sinne päin. Oi saatana. Tullaankin. Te ootte niin idiootteja, että mä blokkaan teidät sinne sisälle. Hetkinen. Ensin teidän tarjous, herra. Odota hetki. Joo, vaarimahan on. 10 keksi.
En anna homo. Sinä olet siellä lukittuna. Kohta. Ikuisesti. Nyt vielä se yksi blokki. Näin sai lukita. Mä otan nuo tosta pois vain edestä. Mene pois! Onko muka tällaisen talo? Tietenkin. Mutta eikö hae niitä sänkyjä ja näitä? Ei mun tarvitse vielä. Koska ei ole ilta. Mä tapan tuon niin... Hetkinen. Mitä sinä tarjoat? No. Joo, varmaan mennään, koska mulla ei oo ja mä en jaksa hakea. Sä kuolet. Noin. No niin. Ja nyt mä menen pois. Tältä, koska tämä oli väärä talo. Ei ollut. Olipa. Ei siellä ollut farmia takana. Siellä on takaovi. Mihin ne perkeleisi? Aija. Sen takia mä lähden täältä. Ah, fuck. Mä menisin teiltä. Vittu. No me saatiin ainakin nytten nuo kultaa, emeraldia ja bonea. Siinähän oli odota. Niin on. Nyt mä teen vielä näistä bone mealit. No niin, tämä jakso taisi olla tässä. Moro.